Tämän oppitunnin loppuun mennessä osaat lukea uusia korealaisia kirjaimia. Ei muistamista. Mennään. Muista hangulin salaisuus, jokainen kirjain on muotoiltu kuin suusi, kun sanot sen. Tässä on kirjain. 미음, Se kuulostaa MLTää. Paikka on molemmat huulet, nenä. Lisää nyt vokaali ja kuuntele. 마, 모, Tässä on kirjain. 비읍, Se kuulostaa BLTää. Paikka on molemmat huulet. Lisää nyt vokaali ja kuuntele. 바, 보, Tässä on kirjain. 이응, Se kuulostaa hiljaiselta NGLTää. Paikka on kurkku, hiljainen alku. Lisää nyt vokaali ja kuuntele. 아, 오, Laita konsonantti ja vokaali yhteen ja saat tavun. Kuten rakennuspalikat. 마, 모, 바, Sinun vuorosi. Lue nämä ääneen. Pysähdy, jos tarvitset. 마, 모, 바, Upeaa. Opit juuri 3 konsonanttia. Osaat jo lukea enemmän koreaa kuin eilen. Nyt lukitse se. Mene korean.viasom.com ilmainen harjoittelu, ei rekisteröitymistä. Linkki on alla.